Ja mä en halua tehdä sitä enää ikinä uudestaan. Ja päädyin tekemään uudestaan ja uudestaan koko loppuelämäni ajan luultavasti. Mutta en haluaisi. Tämän takia Neule-podcasteihin kannattaa valita se Neule, missä on vain yksi lanka. Ei tarvitse paljon katsoa, voit ne olla suoraan, on mukava hetki menossa. Joo, mut have you considered the audacity of a gay man? Have you considered? Toisaalta en. Totta. Et ehkä voi samaistua. Ketä me ollaan? Kuka sä oot? Mä oon Hilda. Ja mä oon Johannes. Ja me ollaan oltu kavereita nyt varmaan 11 vuotta. 11 vuotta tulee tänä vuonna täyteen. Me ollaan alun perin... Mitä tässä samalla seurata tätä? Ciao! Olemme alun perin tutustuneet lukiossa, kun oltiin samalla luokalla. Ja me päädyttiin vielä siitä samaan kouluun putkeen. Eikös näin mennyt? Kyllä, tai no, sinä päädyt vuotta aiemmin. Ja siinä mä valmistuin vuotta myöhemmin. Ei siitä sen enempää, vai onko se 2? 2 vuotta myöhemmin taisi olla. Listen, children, muistakaa käydä koulun loppuun, is all I am saying. Ja me ajateltiin, että olisi mukavaa olla tämmönen Neule-podcast, joka ei olisi ihan samanlainen kuin kaikki muut Neule-podcastit. Tämä on jotain aivan omaa, uutta ja erilaista. Olemme aika raavasuisia toisinaan. Ja musta jotenkin tuntuu, että tälleen itse sateenkaarimiehenä en tunne oloni kauhean edustetuksi tässä yhteisössä, niin jos ei ole vielä paikkaa yhteisössä, niin minä teen sellaisen ihan itse omin pienikätösin. Niin tässä sitä nyt ollaan ja mä oon sitä paitsi tosi hauska, niin se niinku auttaa ehkä, en mä tiedä. Mitä meillä on puikoilla tänään? Mulla on hyvinkin villisti tämmöisiä niin kuin viime hetken joululahjoja. Puikoilla on tulossa tämmöistä huopotohvelia, ainakin toivon mukaan. Tämä oli semmoinen tiistaina Lankamaailman ostoksille ostos. Että, ups. Mutta yritän taas sen suht nopea tehdä. En lähtenyt tosin nyt niihin Sailor Slipperseihin, mitkä on niin kuin trendaa TikTokissa ja trendaa IG:ssä, trendaa kaikkialla, niin niihin en lähtenyt, menen ihan vain Novitan perusvarmalla ohjeella. Joo. Onko se Novitan ohjeena Sailor Slippersit? Ei joku se on, en muista kenen, mutta Ravelrystä löytyy. Joo. Näin paljon on tutustunut siihen, että se on trendaava ohje. Tutustuttiin tarpeeksi voi trash-talkkaa, että ei tehty ainakaan niitä. Ja taas lähtee. Mulla on, aikaksikin mä olin kässämessuilla ja mä kässämessulta ostin tämän laineen Kalevala, neulottu Kalevala. Kyllä, Jenna Kostatin kirja. Kiitos. Krediitit kaikille niin kuin ihmisille, jotka ovat tässä takana. Ja mä tässä juuri, minä olen tämmönen gay bear, niin mä teen tämmösen gay bear willapaidan itselleni. Tosin tämän nimi ei ole varmaan ehkä gay bear, mä muistan tällaista hahmoa Kalevalasta, mutta tää oli Tuonen karhu. En kyllä tällaistakaan hahmoa muista Kalevalasta, mutta se voi johtua siitä, että minä olen lukenut sitä. Ehkä se voi olla semmoinen yksi merkittävä tekijä tässä asiassa. Tosi kiva, mä laskin tämän kirjan. Nyt mun lankadominanssi on ihan kyllä. Mä koitan olla kirjoilematta ihan niin paljon kuin tavallisesti. Joo. Mutta siis itsehän Johannes laittoi minulle kuvan tuosta, kun hän osti tuon kirjan, niin sitten mä sanoin, vau, mikä kirja. Ja menin sitten, Johannes laittoi kirjan kannessa kuvan ja menin sitten kaapille, että niin, minullahan on itselläni tämä kirja kaapissa. Honestly, ymmärrettävää. Honest reaction tässä kohtaa, kun omistaa ehkä muutamat 2 sellaista neulekirjaa tai ehkä 20-300 ehkä. Mä sanoisin, että neulekirjoja mulla ei ole kuin ehkä joku 15. Oikeesti? No ne on kaikki, meidän kuvaussetupin takana on mun TV-tasoni, niin ne on TV-tason tuolla kaapissa piilossa. Okei. Koska munhan siis kaikki kirjat, no ekaksikin mä oon hävittänyt suurimman osan, koska
mun kirjat on ollut aika silleen tyylisiä. Mä en tykkää tylsistä neuleista. Niin mä oon hävittänyt just suurimman osan, eli lähettänyt niitä eteenpäin perheenjäsenille. Terveisiä Anapille. Niin sinne niitä on pikkuhiljaa kadonnut, mutta nyt mä oon löytänyt tällaisia pikkuhiljaa silleen ehkä omaan makuun sopivia kirjoja. Tää Nelottu Kalevala oli tosi hyvä löytö. Tästä mä tykkäsin tosi paljon. Ostin ne molemmat osat itse asiassa silloin kässämessuilta. Miten sulla meni kässämessut? No siis kässämessuthan menivät. Budjetti oli noin 200 € ja sinne hulahti melkein 400 €. Eli tämmönen pieni. Mulla oli siis budjetissa olin ostanut neulemekkoa varten. Nyt en muista ulkoa ohjetta, mutta tanskalainen on se itse tekijä, niin semmoista Camille Dress on mallin nimi, mutta tekijää en taas muista, koska vaikea muistaa kaikki tekijät, kun niitä on niin hirveästi tällä hetkellä. Mutta ei ollut Petitechnit, sen verran muistan. No niin. Niin ostin siihen langat ja siihen hullahti sitten melkein 150, kun vähän pistin surffailemaan, koska minä en mitään semmosia hepposia lankoja mekkoihin ostelin, niin nyt on sitten niinku merinosilkkilankaa. Merinosilkkilankaa. No semmoset. No mutta toisaalta jos mulla olisi mekko, mulla ei ehkä ymmärretty sitä oo mekkoja, mutta jos mulla olisi mekko, niin mä haluaisin, että se olisi merinosilkkimekko, niin understandable oikeesti. Näin tekisin minäkin. Kyllä. Ja siis kädentaidoilla kun oltiin, mä olin justiin ostanut mun hyvin kalliit langat ja sitten mentiin mulla kaveri oli mukana. Me ei nyt tällä kertaa ei oltu messuseurana ihan hirveästi toisillemme, mutta... Tragedia. Kyllä, mutta kävin siellä sitten kaverin mukana, kun hänellä oli vielä Jalovillalle ja kässäpuolille ostoksia, niin mentiin sitten sinne. Ja siinä sitten Jalovillan ihana Johanna tuli kyselemään, että mitäs minä siinä ihmettelen, kun katselin siinä oikein lämpimin silmin Jalovillan terapiaa, eli tämmöistä ihanaa koirankarvalankaa. Niin siinä sitten kattelin puhelintani ja sanoin, että tässä lähinnä katsoin, että kuinka paljon pankkitiliin sattuisi, jos sellaisen ostaisin. Ja Johanna sitten aloitti siinä semmoisen oikein hienon myyntipuheen, joka mulle jäi mieleen. Kun hän sanoi, että tämä terapia olisi 23,50, mutta sä voisit myös ottaa sen antituiskun etäterapian, joka olisi 200 € tunnilta, joten tämä on paljon edullisempaa ja hyödyllisempää. Mä understandable honestly, siis näin myyntipuhe toimii. Mä itsehän en ollut kässämessuilla kuin puoli päivää ja minä olen saanut siis autismidiagnoosin tässä jonkin aikaa sitten. Mulla on ihan lupa olla vähän ylikuormittunut niistä messuista. Niin sitten mä olin puolen päivän jälkeen silleen, oh hell no, mä en jaksa tätä enempää. Kaikki tönii, kaikki on tiellä kirkasta ja niin äänekästä. Ja jos mä nyt mennä hakemaan jotain kaupunkilankaa, niin kaupunkilanka tulee ja minut taklataan ja minä kuolen ja minä kuihdun pois. Niin minä menin kotiin ja sitten minun rakas kumppanini oli siellä silleen, että haluatko sinä, että minä menen sinne huomenna? Kun jos joku sanoo, että tahdon on kaunein sana, minkä nuori mies voi kuulla, niin ei ole. Kaunein sana on se, että kysyy sulta, että voiko mä mennä sun kässämessuostokset sun puolesta. Kyllä, kiitos. Hän meni ja teki niitä kässämessuostoksia ja oikeasti the 60,000 things, mitä tämä mies on minun eteeni tehnyt, jotka lähettäisi normi-heteromiehen koomaan, olisi niinku mitattavissa, niin kuin ei ainakaan 2 ihmisen sormilla. Ja itse asiassa nämä langat, joita tässä käytän juuri, en ottanut vyyhtiin mukaan. Se oli... Kyllä, mutta Jalovillan lankoja olisiko ollut Oinasta? Joo, on aika varma, että oli. Koska tässähän on semmoinen, että mä olen ehkä meistä enemmän se pidempään neulonut kaveri. Ja minulta löytyy niin sanotusti pelit ja vehkeet vyyhtien käsittelyyn. Ja toisaalta ei löydy vieläkään. Niin, voi olla silleen, että mä silleen uppoudun tähän neulomiseen silleen 8 kuukaudeksi mä neulan itselleni 3 villapäivää ja sit mä oon silleen, että tää on tylsää ja mä lopetan neulomisen siihen seinään.
voisipa sitoutua enemmän. Mutta mä yritän sitoutua nyt enemmän, koska mä tykkäsin oikeasti tämän kirjan ohjeesta paljon ja mä ostin paljon hienoja lankoja, tai siis mihin ostin minulle niin. Joo. Mä mietin, että pitäisikö meidän käydä läpi se, että miten sä olet päätynyt ylipäätään neulomisen maailmaan, koska se oli hyvin villiretki. No se oli kyllä, jos mä oikein muistan, meidän ystävyyttä kuvaa myös tosi paljon se, että Hilda muistaa luultavasti paremmin, mitä mun elämässäni on tapahtunut kuin minä itse. Mutta mä oon aika varma, että se meni silleen, että oli Suomi ja 2020 ja tuli sellainen korona keskellä helmikuuta silleen. Sieltä tuli kirous. Mä editoin tuohon jotkut salamat seuraavaksi. Ja me saatiin korona tänne Suomeen. Me ollaan tänne, mä jorisen niin paljon. Korona tuli Suomeen ja mä olin luennoilla. Ja luennoilla oli tylsää. Mä en pystynyt tähän ja en pystynyt keskittymään, kun piti jutella webcamille. Ironista, I know. Niin sit mä kysyin mun mielestä sulta, että miten sä tiedät neulomisesta, voidaanko me neuloa? Voinko mä alkaa neuloon? Ja sit mä olin vaan silleen, tosi silleen niin kuin normaali ihminen, että kun joku voisi olla silleen ehkä, että hei, minä aloitan nyt sukat tästä itselleni ja tai vaikka kaulahuivin. Niin, tai pipo tai joku tämmönen, niin minähän olin silleen villapaita. No minä tein villapaidan ja se tuli valmiiksi 3 päivässä. Se oli jotain, siis mä olin jossain niin kuin ihan toisessa ulottuvuudessa, kun mä lähdin tekemään sitä. Mutta tässä pitää myös kyllä huomioida, että se ensimmäinen villapaita on tehty siis Novitan Hygestä. Eli siinä on oikeasti ollut niin kuin paksut puikot paksulankaan. Se ei ole ollut mitään semmoista niin kuin ihana kaunis finkku kirjaneulepaita. Oliskin. Niin ei ollut. Ja siitä tuli ruma kuin mikä. Se on ihan ok ja ymmärrettävää. Mä hyväksyn sen, se on mulla ullakova piilossa. Ja siinä on ehkä väritys jopa silleen, että voisi niinku verrata tuollaiseen niinku nallepuhin nasuun, jos muistan oikein. Joo, kyllä. Tai sit vaihtoehtoisesti se on tosi helppoa. Onko se tatu vai patu, jolla on se pinkkipaita? Missä on patu, jolla on pinkki. Se onko sellainen musta-pinkki raitapaita, jossa on ihan överipitkät hihat, jostain syystä, koska mä halusin överipitkät hihat. Ja mä en osannut niin miettiä, kuinka överipitkät ne on, niin sit ne on oikeasti tosi överipitkät hihat. Niin sit siinä oli överipitkät hihat. Aivan siis järkyttävää. Nyt mä koetan oikeasti laskea näitä silmukoita, koska minä teen täällä kirjoneuletta. Ja mä joudun jo eilen illalla purkamaan. Ja mä en halua tehdä sitä enää ikinä uudestaan. Ja päädyin tekemään uudestaan kun loppuelämäni ajan luultavasti. Mutta en haluaisi. Tämän takia neulepodcasteihin kannattaa valita se neule, missä on vain yksi lanka. Ei tarvitse paljon katsoa, voit neuloa suoraan, on mukava hetki menossa. Joo, mutta have you considered the audacity of a gay man? Have you considered? Toisaalta en. Totta. Et ehkä voi samaistua tähän. Juu, elikkäs, mut nyt mä oon saanut tähän tämän välin, niin nyt mä osaan laskea, että montako silmukkaa tässä välissä on. Siis normaali ihminenhän varmaan taas laskisi tästä kaaviosta, mutta koska mä en oo sellainen ihminen, niin sitten minä lasken sen tästä. Eli tähän tulee 11 silmukkaa nyt väliin. Selvä. Asia kunnossa. Joo, olisi ehkä kannattanut ottaa joku vähän simppelimpi neule. Ehkä, ken tietää. No, joku viisaampi tietää. Minä en ollut sellainen. Mä myös niin kuin ajattelin kertoa, että mä olin kauneimmissa joululauluissa. Onko se ollut vielä tänä vuonna kauneimmissa joululauluissa? En ole, mutta meillä itse asiassa huomenna ollaan menossa mun poikaystäväni ja toisen kaverin kanssa. Onko sä kuullut siitä tragediasta, mikä liittyy kauneimpiin joululauluihin? En, mutta mä tiedän sen verran, että siellä on joku Euroviisujen tekijöiden... Siellä on mun mielestä Carola Häkkvistin laulu tämän vuoden vihkossa. Stuntti seis. Miten me saatiin Euroviisut tänne? Eikö se riitä, että ne vihaa Palestiinaa? Niin, siis se oikea tragedia tässä on siis se, että sieltä on poistettu lauluja. Ja ne poistaisi joka vuosi lauluja. Me poistaa yleensä huonoja lauluja ymmärrettävistä syistä. Mutta ei ole Sylvian joululaulua.
Mitä? Sylvien joululaulu on poistettu. Mä ajattelin, että mä kerron tämän sulle tämän suru-uutisen. Tämä on hyvä tietää, että mä voin sulatella tätä, koska niin. Sylvien joululaulu on kuulunut noihin. Mutta mä en tiedä, siis me ollaan menossa, kun me ollaan yleensä käyty ihan jossain perinteisissä joululauluissa, ja me ollaan siis mun kaverin kanssa hyvin paljon asumme Tampereen seudulla, voimme ehkä sen verran niin kuin paljastaa, niin olemme shoppailleet täällä niin kuin eri seurakuntien joululauluissa eri seurakunnissa, ja olemme tehneet rankingia siitä, että niin kuin, mitkä seurakunnat ovat mukavia seurakuntia, ja mihin ei mennä enää ikinä uudestaan. Saaks mä kuulla, mikä on sun least favorite ja sun, niin kuin, mitä sä suosittelisit? No, siis Tampereelta, meillä nyt on Kangasala, Lempäällä tämmöiset vielä käymättä. Mä sanoisin, että Tampereelta niin tosi kivoja paikkoja on nimenomaan Tuomiokirkon. Joo. Toki siellä on tosi paljon lapsiperheitä, mutta sitten toki niin kuin lapsiperheille on myös erikseen Tampereella suunnatut kauneimmat joululaulut, että ei tarvitse silleen niin hätäillä. Mutta se, että siellä oli tosi kivasti mun mielestä viime vuonna järjestetty nimenomaan Tuomiokirkossa ne kauneimmat joululaulut. Siellä oli vähän lapsille jotain omaa osuutta ja oli muutenkin kivasti. Joo. Mutta sitten meidän ehdoton inhokkimme on Ylyjärven seurakunta. Ylöjärven seurakunta? Ylöjärven seurakunta. Miten olette sinne saakka päättynyt laulamaan? No se oli vähän monen mutkan kautta, mutta meidän piti käydä katsomassa potentiaalista tulevaa vihkikirkkoa, josta ei kuitenkaan tullut vihkikirkko. Sattuneista syistä. Mä oletan, että sen nykyisen poikaystävän kanssa. Ei ole minun nykyisen poikaystäväni kanssa. Tää on ihan niinku kaverin kanssa. Joo. Elikkäs tuota. Joo. Okei, mutta Ylöjärven kirkko, seurakunnan kirkko. Kyllä. Tai no siis niinku kirkko on ihan kiva, ei mitään valitettavaa, mutta ehkä niinku olimme hyvin pettyneitä siihen puhetapaan, varsinkin kun olemme siis molemmat sosiaalialan ammattilaisia, niin olimme hyvin pettyneitä siihen puhetapaan, mitä siellä niinku tämä tilaisuutta johtanut pappi tai muu kirkon työntekijä, minun mielestäni hän oli pappi, toi esille, että hän siellä oli esimerkiksi tosi voimakasta painostusta kolehdin antoon. No mutta... Mitä sitten esimerkiksi Tampereella ei ole sillä tavalla, koska hän siis käytti ihan tällaisia termejä siinä puheessaan, että minä ostan lapselleni tänä jouluna Legoja lahjaksi, ja kyllä sinullakin pitää olla vähintään Lego-paketin verran rahaa laitettavaksi tänne kolehtiin. No mitä jos ei oo? Sepä juuri, niin siitä olimme, kun myös ystäväni on sosiaalialalla, niin olimme hieman näreissämme, että tämä niin kuin, että toki kolehtiin saa kannustaa esimerkiksi Tampereellakin, että hei nyt kerätään kolehtia, jos sinulla on rahaa ja näin. Mutta sitten kun Ylöjärvellä oli siis, niin kuin mun käsittääkseni vielä mobiilipeikin käytössä, että voi sinnekin, että jos ei ole käteistä rahaa ja muuta, että se tavallaan niin kuin meni ilo itse siitä joululauluista sen vuoksi, miten vahvasti sieltä tuotiin esille sitä, että nyt pitää tähän kolehtiin sinun laittaa rahaa ja mikään 2 euroa ei ole hyväksyttävä summa, vaan se Lego-paketti. Joo, aika outoa kyllä ja not okay. Kyllä, ja ehkä eniten siltä ajatukselta, että ehkä itsellä olisikin voinut olla varaa se 20 euroakin sinne laittaa, mutta siis se, että tavallaan kun olen itse lapsuuteni viettänyt pienituloisessa perheessä ja näin, niin tiedän tavallaan mitä ne rahahuolet on ja tiedän niin kuin oman ammatinkin kautta rahahuolet. Niin sitten kuitenkin kun ne on vapaita tilaisuuksia kaikille ja sielläkin oli hyvin paljon ikäihmisiä ja muuta, niin musta tuntui tosi ikävältä se semmoinen niin kuin painostus, koska sitten taas ei siellä kyseinen pappi voi tietää kaikkien tilannetta. Ei. Ja ehkä kun mun mielestä kauneimpien joululaulujen idea on nimenomaan tuoda semmoista niin kuin jouluiloa, joulufiilistä, joulun sanomaa. Että en mä tiedä, jääkö se joulun lapsi sinne hankeen ja menehtyy, jos se saa nyt sitä yhtä Lego-pakettia, okei. Nyt oli julma. Joo, nyt oli kyllä. Mutta se on se joululaulu, mä en muista ikinä mikä se joululaulun nimi on, mutta se on se yksi, missä se vaan jo hankeen unohtuu ja kuolee pois ja kuihtuu ja kuolee se joulun lapsi. Ja miksi omasti joululaulu on näin synkkiä? Mutta siis tää oli se, mistä mun niinku piti alkaa alun perin puhumaan liittyen näihin joululauluihin, koska mä olin siis Hervannan kirkossa ja jos joku ei jostain syystä tunne mua ja katsoo tätä, ekaksikin miksi. Siksi toisekseen mä oon isoin Hervannan puolustaja. Ainoastaan minä saan puhua Hervannasta.
ja kukaan muu ei sitä saa tehdä. Ja minä sanon, että se oli siis ihan siis kauhea se äänimaailma siellä. Siis aivan hirvittävän kauhistuttavan kauhea. Mutta oletko koskaan käynyt Kouvolan keskuskirkossa? No itse asiassa enpä ole sattunut käymään Kouvolan keskuskirkossa. Mutta siellä, kuule, siis ne ei laittanut sitä kolehtipussia kiertämään. Ei tullut sitä, että se ihana nöyryytysseremonia, jossa sulle tuodaan se pussukka siihen kouraan ja sit sun pitää antaa sinne rahaa tai sä oot silleen huono ihminen. Niin nyt ei tullut sitä ja mä oon vähän silleen surullinen, koska mä vähän odotin sitä, koska mä oon siis kasvanut en uskonnollisessa perheessä, mutta on hyvin uskonnollisessa niin kuin yhteisössä kasvanut, koska olen maalta kotoisin. Ja kuule siellä Kaunemisjoulussa käytiin joka kerta, vaikka pakana olenkin, niin käytiin joka vuosi ja siellä kyllä joka kerta se nöyryytysrituaali tuli, että laittakaa rahulia kolehtiin tai muuten kirkon kirous TMS. Mut onko mä itse asiassa koskaan kertonut tätä tarinaa mun pikkuveljestäni ja meidän kirkkokäynnistä Kauneimmissa joululaulussa hänen kanssaan? Sos, kuulostaa pahalta. Kuulostaa todella pahalta. Hän oli siis silloin vielä pieni. Annettakoon se hänelle anteeksi, puhutaan näin niin kuin noin 4-vuotiaasta lapsesta silloin. Niin Okay. Menimme sitten kauneimpiin joululauluihin ja siellä tuli tuttuun tapaan tämä maaseutu-kolehtityyli. Kolehti siihen eteen, niin pikkuveli, kun hän oli katsonut siinä, oli mennyt ensimmäiset rivit ja näin, niin hän oli katsonut siinä ihan, että tässä nyt muut laittaa kättä tuonne pussiin ja näin, eikä hän nyt ollut ihan hoksannut, että sinne laitetaan asioita. Niin hän laittoi käden pussiin ja oli ottamassa sieltä rahaa pois. Oli ottamassa, mutta ei loppuun. Äiti puuttui peliin. Tylsä äiti. TPH olisi ottanut vaan. Se olisi, menee for the children in need. Mitä jos hän oli in need of a chocolate bar tai jotain muuta, mitä nyt tolleen kaupasta voi saada. Kyllä. Niin, sanonpahan vaan, että eipä se nyt kummoisempi. Mut niin, siis sieltä on poistettu Sylvian joululaulu, mikä on niinku ehkä isoin rikos ihmiskuntaa kohtaan, koska se on siis aivan uskomattoman kaunis joululaulu. Tulee paha mieli, kun mietin sen olemassaoloa, mikä on siis se, mitä mä haluan tietenkin, että jouluna on, eli paha mieli. Mutta mä jotenkin, se, että siellä ei ole myöskään tulkoon joulua tänä vuonna. Ei pääse vangit vankiloistaan. Tulkoon joulu on mulle semmoinen niin kuin Sylvian joululaulun ohella ja muutaman muun ohella, mutta semmoinen niin kuin tulkoon joulu on käytännössä, koska mulla on vahvaa kuorotaustaa. Ja sillä osittain päädyttiin samaan lukioon, vaikka sä nyt et kuorossa niin siellä pyörinytkään. No en kyllä. Kyllä. Niin tulkoon joulu on ollut semmoinen, että mä oon käytännössä joka ikisessä kuorossa, mihin mä oon ikinä osallistunut, niin sitä on laulettu. Ja sitä on muuten hinkattu ja sitä on laulettu. Et nyt kun olisi bravuuri, se olisi niinku bravuuri laulaa siellä, voisit olla siellä kaikille muille, että mäpä oon harjoitellut tätä. Kyllä siis semmoinen ammattiylpeys, mihin osataan varmaan 5 eri stemmat, että vieläkin jos joku tulisi antamaan lähtöäänen, niin se lähtisi sieltä, niin eipä tarvii sitten olla. Ei tarvii olla tuttuja joululauluja laulelemassa. Sinänsä siis tässä on ihan hyvät perusteet, että miksi näitä ei oo. Syytähän on siis se, että me haluttiin, en siis minä, jos minulta kysytään, niin kaikki, jotka teki näitä päätöksiä, niin se, että haluttiin, että kauneimmat joululat on kansainvälisemmät, koska Suomessa on nyt niin kuin suhteellisesti niin kuin meidän kantaväestö on silleen sekulaarisempaa eikä tykkää käydä enää kauneimmissa joululauluissa, mutta sitten niin kuin maahanmuuttajat esimerkiksi niin kuin sit, voi olla uskonto sille isossa osassa elämää, ja sitten kun Suomessa on vaan luterilainen aika lailla ortodoksin kanssa silleen vallitsevasti, niin sitten he tutustuvat luterilaiseen kirkkoon, ja sitten tämä olisi tämmöinen niin kuin sisäänheittojuttu, että hei, että nyt täältä kautta voisi päästä meidän kirkon toimintaan mukaan, niin kyllä mä nyt ymmärrän, että ei se nyt välttämättä ihan aukea se lauleskelu, kun siellä kaikki joululaulut on niitä Suomen surullisia synkeitä. Sadness. Lapsi kuolee -hankkeen ja sitten mä annan sille kesäeinehen ja sitten se onkin lintu, joka oli mun veli, joka oli kuollut.
Niin kyllä mä niinku ymmärrän tämän pointin tässä. Ihan hyvä pointti, että nyt siellä on We Wish You Merry Christmas esimerkiksi, mikä on kyllä siis semmoinen joulurenkutus, että ei siis mitään pahempaa. Siis lähinnä sieltä puuttuu, että siellä on Whamin Last Christmas. Siis Whamageddon on mulle tosi vaikea, mä muuten hävisin sen. Mäkin hävisin sen jo aikaisin. No, Tai no, mä laitoin sulle sitä viestiä. Joo, niin mä rakastan sitä laulua. Siis se on mulle semmoinen, että joulu on alkanut, nyt on hyvä olla joululaulu. Mä rakastan Whamin sitä Last Christmasia. Aivan ihana. Mut sit mulle selvisi, että siitä on myös Poppy-versio. Jos joku ei tiedä, niin Poppy on tämmönen metallimuusikko Yhdysvalloissa, tämmönen nuori henkilö, joka on silleen niin kuin hyvin pienikokoinen ja sitten kova ääni lähtee ulos kurkussa. Niin sillä on semmoinen Last Christmas oikein hempeä coveri ja mä oon ihan silleen ines tästä. Ja mä menen sitä katsomaan myös ensi vuonna. Niin olen tästäkin hyvin innoissani. Niin sitä mä oon kuunnellut nyt, kun mulla on ollut vierotusoireita, kun on ollut Whamageddon, mutta onneksi ei tarvii enää, koska hävisin jo. Mulla siis tää Whamageddonin häviäminen tapahtui vielä siis sillä tavalla, että mä olisin ehkä itse siinä kassajonossa autuaasti unohtanut sen. Mm-hmm. Olin siis tallipihalla käymässä tallipihan joulussa. Oh. Ja siinä sitten kassajonossa minun takana niin pari herrasmiestä alkoi keskustelemaan siitä, kuinka joulu on nyt pilalla, kun Whamin Last Christmas soi. Kauheeta. Koska sääntöihinhän kuuluu se, että jos et itse tunnista kappaletta, niin sinä selviät. Niin, kyllä. Ei sitä nyt niinku, että ei se ole reilua, jos et sä itse edes huomaa sitä. Mutta toi on kyllä aika kauhea, että jos sitten niinku itse huomaa sen. Nyt vasta jos näet, siis lisätään 3 silmukan välein. Voi. Mä koko ajan seurannut ihan silleen, mitenköhän tämä tästä etenee? Koska mä oon neuleahdistuja. Tää ei ole ehkä paras harrastus, en tiedä. Mutta olen neuleahdistuja. Ja tää on ahdistavaa, kun on kirjoneuletta ja on lisäyksiä samaan aikaan. Pitää olla sitomassa koko ajan ja sitten laskemassa, ettei tule liian vähän silmukaita. Kyllä. Koska muuten menee ihan pyllylleen. Sanoisin jotain rumempaa, mutta olemme tässä nyt live-lähetyksessä. Joka ei ole kyllä ihan live-lähetys. No kuitenkin. Joo, totta. Mutta mietin, että pitäisikö meidän toisaalta kertoa, me ollaan puhuttu sitä neulamisesta ja sitten se koulutausta yhdistää meitä, mutta meillä on muutama muukin asia, mitkä ovat meitä tässä vuosien varrella yhdistäneet. Ja Muutama muukin asia, joka löytyy eritoten tuosta Hildan pään yläpuolelta tuollainen neitokainen. Se on ehkä julkaissut jotain musiikkia joskus. Pari semmoista, tai joku 12 semmoista lyhyttä kivaa pikkualbumia. Niinpä, tommonen ihan kasuaali. Helppo homma. Me ollaan siis niin kuin, mä en oo ihan niin paljon, ei sillä, että mä jotenkin niin kuin, tuomitsisin. Niin, en arvostele, koska tykkään tosi paljon, mutta en oo ihan niin kova fani Taylor Swiftistä kuin ystäväni Hilda tässä on. Mutta tykkään kovasti ja on silleen tosi iloinen, että hän on nyt päässyt menestymään ja tähän liittyy ehkä niinku yksi parhaimmista komplimenteista, kehuista, mitä mä oon niinku saanut keneltäkään. Eli silloin kun sä niinku silleen vähän niinku puolivahingossa ostitkin 2 lippua sinne Eras-Tourille. Tai siis minähän ostin 2 lippua, mutta minä en vain tiennyt, ketä minä kutsun mukaan. Niin sit sä laitat mulle viestiä, että voiko mä tulla mukaan, koska mä oon niinku sun ainoita kavereita, jotka tietää, että miten pukeutua tähän tilaisuuteen. Ja mä oon silleen hell yeah, ompelukone laulamaan. Ja mä voin jälkikäteen editoida tähän vaikka tähän johonkin, että millaiset hienot asut meillä sit lopulta oli. Ja oli kyllä nastaa. Ja sit musta tuli someilmiö. Susta tuli someilmiö? Mikä oli kyllä niin kuin not in my bingo card of that year, but you know what, I'll take it. Kyllä, Mr. Heartbreak Prince etittiin jonkin verran. Joo, kyllä. Mä olin siis, jos joku nyt ei vielä jostain syystä tiedä, niin siellä konsertissa oli siis pointtina, että
sinä teet itse semmoisia friendship braceletteja, eli ystävyysrannekoruja voidaan sanoa suomeksi. Niin, ystävyysrannekoru, missä siis lukee jotain biisin sanoja tai jotain viittauksia hänen tähän niin kuin, musiikkiinsa, tämän Taylor Swiftin. Ja sitten sä lähdet siellä toisia faneja, että vaihdatte rannekkeita keskenänne ja ootte silleen viitaten minun suosikkikappaleeseen You're on your own kid, niin jossa sanotaan, että tehkää ystävyysrannekkeenne, ottakaa hetkiä, ottakaa se ja whatever. Niin tehtiin niitä rannekkeita ja me tehtiin niitä itse asiassa siellä, oltiinko me Siljalla vai Tallinkilla, kun me tultiin? No se on Tallink Silja nykyään se firma, mutta niin. me mentiin siis tuolla Serenadilla ja Symfonilla. Joo. Mutta se oli myös ihan niin kuin tällaisessa niin kuin ton Jodelin Taylor Swift-kanavan porukoissa tavallaan niin kuin sovittu, että hei, että sitten laivalla. Ja ensimmäisiä friendship braceletsejä nähtiin jo siellä niin kuin laivan satamassa. Joo. Niin sitten me oltiin siellä baarissa. Siellä oli kuule niinku kunnon yökerhot niinku ympärillä, mutta me oltiin siellä ihan silleen, niinku, että nyt tehdään koruja. Ja se oli niin söpö se yksi ruotsalainen mammuli, joka tuli kysymään meiltä. Mammuli on siis mamma, siis semmoinen siis vanha täti-ihminen, tuli kysymään meiltä, että mitä te täällä kudotte ja onpas ihanaa, kun nuoret... Pääsis me ei kudottu. Niin, mutta hän sanoi, että mitä te kudotte täällä. Ja mä olin silleen, no me ei saa kudota, että tiedät, nää on kuule ystävyysrannekkeet. Ja sitten hän oli ihan silleen, että onpa ihanaa, kun nuoriso vielä tällä tavalla tekee. Ja mä oon silleen, niinpä. Voitko mennä nyt pois, että mä voin jatkaa? Tässä on kuule tiukka aikataulu meneillään. Mehän pystyttiin siis mun ukkelini tekemään niitä rannekkeita. Me tehtiin niitä yhdessä ja niitä oli aivan järkyttävää. Meillä oli ennen reissuun lähteä semmoisia kunnon iltamia, että nyt mä pääsin töistä, nyt mä tuun sinne, tehdään niitä. Ja niitä tehtiin johonkin 10 asti illalla. Ja sinä vuonna skipattiin, no muistakin syistä, mutta skipattiin Euroviisut, niin koko Euroviisujenkin aika niin vaan väännettiin ystävyysrannekoruja ja muuta. Niin, life is worth the living oikeasti, oli kyllä nastaa. Mutta niin, mä tein siellä laivalla semmoisen tosi hienon korun, mistä mä olin tosi ylpeä ja iloinen. Mutta sitten mä olin vähän silleen, että mä nyt en halua, että tää vaan menee johonkin niinku random juttuun. Niin sitten kun mä päästin itse menomestalle Ruotsiin, niin mä sitten päätin, että kuule, minäpä annan tämän sellaiselle ihmiselle, jolla on niinku tämän illan upein puku omasta mielestäni. Ja selitän tämän myöskin hänelle sitten, että tämä on nyt niin kuin ansaittu ranneke. Ja me oltiin siellä ja meidän takana oli semmoinen siis gorgeous girl, jolla oli semmoinen valkoinen mekko, johon oli ommellut yksitellen semmoisia pieniä lehtiä siellä täällä. Tämmöinen oikein very evermore, it's very folklore. It's giving everything, it was cantalicious, it was everything, niin sit mä olin vaan silleen, että you know what, sä saat tän rannekkeen, sä oot upea. Me oltiin annettu vaihdettu rannekkeen aikaisemminkin, mutta sit mä tosin, että okei, tää tyyppi, mun lemppari. Ja Moments Pass, konsertti oli kiva, itketti, oli kiva, sattui jalkoihin ja sitten taas itketti. Päästiin takas Suomeen. Harri Hylkeellä oli myöskin ystävyysranneke sen ympärillä, se oli aivan ihana. Kyllä. Ja sitten se teki semmoiset slay-liikkeet siinä, kun mentiin ulos laivasta ja mä olin tosi iloinen. Ehkä se mikä tuossa niinku reissusta jäi mieleen, tavallaan niinku koko Tukholma, me oltiin siis Tukholman konserteissa ekassa illassa, jos joku Taylorin fani sattuu tänne paikalle, niin se ehkä mikä siellä niinku, että mä en ole ollut millään ulkomaan matkalla, missä mulla olisi ollut niin vahvasti yhteisöllinen olo kaikkien tuntemattomien kanssa. Meidän hotellissa oli kaikkea Taylor Swift-puuhaa, muissa hotelleissa oli koko kaupunki, oli kaikkialla soi Taylorin musiikki. Laivallakin yleensä, kun soi se Tallink Siljan tunnusmusiikki siinä kohtaa, kun ollaan saapumassa laivaan, niin ei, tällä kertaa sitten soi Taylorin musiikkia. Oltiin paluumatkalla iltabuffetissa ja meiltä kyseltiin, että millainen konsertti oli ja ketä siellä oli vieraina. Ja se oli, se oli kyllä some girlhood was made, kun me oltiin siellä Marvella. Me oltiin varmaan 1000 Twitterissä siinä kohtaa, ja sitten siinä oli tuonut semmoinen niin kuin, semmoinen ehkä 3-4 hengen semmoinen nuorten naisten porukka oli tuonut semmoisen niin kuin mikin ja sitten semmoisen niin kuin karaokeboksin.
sinne kannelle ja sitten ne yhdessä teki niitä koreografioita siitä konsertista ja lauleskeli niitä. Mä olin siellä silleen, you go girl, you slay, yes. Ja oli vastaan. Niin sit, kun mä pääsin takaisin Suomeen, mä olin katsomassa kauhuelokuvaa, joka on minun iso intohimoni, minun poikaystäväni kanssa, kun minun kännykkääni pärähtää, että Johannes, aukaise TikTok! Ja mä oon selvä on Hilda. Ja mä laitoin sulle eka viestiä, mutta sä oot reagoinut siihen viestiin, että mä otin. Me siis yleensä ikinä soitella toiselle, missä on aina vaan viestejä tai ääniviestejä. Niin mä otin ja soitin, että nyt on niinku hätä, nyt tarvii vastata. Ja sit mä olin, mikä juttu. Ja sit mä avasin mun kännykän ja sit sieltä pärähti, että tää ihminen, jolle mä annoin sen rannekkeen silloin, että tää oli se upein asu, niin hän niin kun alkoi etsimään minua TikTokissa ja sitten, että kaikki eri ihmiset, joita mä olin tohdannut siellä, oli löytänyt sen videon ennen mua, ja se video oli vaan täynnä kaikkia ihania kommentteja siitä, että joo, mä näin tämän ihmisen myös, ja se oli niin ystävällinen ja kiva, ja voi vitsi, että se oli niin semmonen symppis, ja mä sain siltä kanssa rannekkeen, eikä voi, toi on niin hieno, ja kaikkea muuta, ja mä olin silleen, ja mä palasin siihen videoon myöskin sit jälkikäteen useampaan kertaan, kun mun teki mieli itkeä, koska tuli hyvä mieli, mut sit tää saa vähän silleen niinku not so nice twistin. Mä en tiedä, onko mä ikinä kertonut edes Hildellekaan tätä, mutta hän siis, tää ihminen, joka teki tämän videon, niin sitten hän sen jälkeen alkoi silleen cloud chasaamaan, silleen niin kuin hakemaan suosiota TikTokissa tällä videolla. Että se teki paljon vastausvideoita silleen, että oh my god, tuleeko sitä ystäviä? Sitten se oli silleen, ei voi tietää. Ei voi koskaan tietää, sitten mä menin siellä kaikkiin videoihin silleen, että hei, että me ei olla ystäviä, eikä meistä tule ystäviä. Ei silleen, etteikö hän olisi ihan mukava ihminen varmasti ja näin poispäin, mutta mä en tunne sua, meillä on mitään ja mä oon sosiaalisesti tosi arka ihminen loppujen lopuksi. Niin se oli tosi ahdistavaa, kun se alkoi tekemään sitä. Ja sit se mikä oli niin kuin naula tähän meidän niin kuin potentiaalisen niin kuin jonkun ystävyyden arkkuun, oli se, että se alkoi tekemään semmosia TikTokkeja, missä se oli jotenkin silleen, että niin kuin kun sä oot koulussa ja sä olet ystävystynyt sen yhden ihmisen kanssa, jolla ei ole kavereita, ja sit sä saat selville, että miksi sille ei ole niitä kavereita. Eli tämmöistä niinku koulukiusaamispropagandaa, nyt tuli ruma sana, anteeksi, mutta koulukiusaamista saa sanoa rumia sanoja. Niin pitääkö meidän tehdä joku semmoinen, niin aina kun tulee kirosana, niin joku tyyli Salaman McQueen tulee kachau! Joo, mä laitan tähän jonkun semmoisen. Koska mä oon myöskin meidän tekniikka-ammattilainen. Niin hän teki tällaisia videoita, mä olin silleen not cool bruh, ja sitten mä kommentoin siihen, ja sitten se itse asiassa se ei blokannut mua, vaan se siis poisti sen somekanavansa. Ja mä en pääse enää ikinä lukemaan niitä kommentteja, niinku, girl, mun ego-boosti ansaitsi sitä. Oli niin hyvä olla, kun mä luin niitä. Niin. Kyllä, mutta musta on myöskin tosi hauskaa, että vaikka me oltiin tosi niin kuin yhdessä siinä, mutta se näkyy ehkä myös meidän niin kuin luonteiden erot, koska mä oon niin paljon vahvemmin introvertti, niin kukaan ei ole sillä niin kuin, että hei, mä muistan sutkin, vaan silleen, mä muistan sut, tämän extrovertin tässä vieressäni. Mutta sitten taas myös ehkä mikä mua siellä kommentteissa ihan niin kuin alussa jo häiritsi, oli siis se, että kun siellä jotkut tämmöiset ihan vieraat ihmiset tuli kommentoimaan, että alkaako tästä nyt vuosisadan rakkaustarina. Joo, mutta siihen se onneksi itsekin oli silleen, oh hell no, I have a boyfriend, ja mä oon silleen, niin mullakin ei oo nyt niin kuin, jos joku nyt ei tiennyt, että olen homoseksuaali, niin tää nyt ei ollut ihan fresh, että mulle ollaan silleen, että nyt tästä joku ihana romanssi aikaiseksi. Joo, ei kiitos. Hei, nyt mun lankadominanssi menee ihan pulleen. Niin, olin sanomassa, että neulon. Kyllä. Mutta veikkaan, että jossain jaksossa voi tulla vähän enemmänkin jäppäistä Taylorin urasta ja kaikesta muusta, koska joo, kyllä. Siitä riittää tarinointia ja mielipiteitä meillä. Kyllä. Jos me sen verran tähän tiisataan, että jos sun pitäisi niin kuin koska lempikappalettahan tähän ei voi valita, koska niitä on niin monta, niin jos meidän kuulija-katsoja-kunnalle nyt voisit suositella yhtä kappaletta, niin mikä olisi semmoinen, että kuuntelet tää
No, mutta tässäkin on ihan hirveän ongelma, koska mun mielestä Taylor Swiftin tuotantoon tutustumisessa pitäisi ottaa huomioon se, että niin kuin, minkä tyyppinen ihminen on, koska hän on tosi monipuolinen tuotanto. Jos mietitään vaikka niin kuin, alkupään tuotanto, debut, Fearless, Speak Now menee jo mun mielestä vähän enemmän popahtavaan, mutta vaan niin kuin, 2 ensimmäistä levyä on tosi countrya. Joo. Sitten tulee vähän semmoista, niin kuin haetaan countrysta poppiin, ja sitten tulee se selkeä niin kuin poppiera. Joo. Mikä on niin kuin 1989, tai no, jossain määrin voidaan sanoa, että Red Key on jo poppia, mutta, niin kuin, mutta sanoisin, että niin kuin 1989, Reputation, Lover on semmoinen niin kuin selkeä pop-yhteisö. Yes. Ja sitten sen jälkeen tulee korona-ajan nämä tämmöiset folklore, evermore, vähän folkkivibaiset ihanat. Meiningit. Sitten tulee pari tämmöistä, no niissäkin on aika masentavat, niin kuin, lyyrisesti ne on tosi masentavia, kun sinne niin kuin uppoaa syvemmälle. Mm-hmm. Mutta sitten tulee tämä meidän niin kuin semmoinen masennusjakso, selkeä masennusjakso, kun puhutaan Midnightsista ja TTPDstä. Etenkin jos otetaan huomioon niin kuin Tortured Parts, The Anthology-osia. Joka on siis mitä 30 kappaletta pitkä. 31 kappaletta pitkä. Eli siis tähän niin kuin jos haluaa rupeta tähän, niin sit siihen kyllä kannattaa niin kuin istahtaa alas, ottaa vaikka esim. Käsityöhön ja ehkä teetä ja kuunnella sille ajatuksen kanssa niitä kappaleita, koska niitä kyllä riittää. Ja ne ovat tosi pitkiä, ne albumit. Ja nyt viimeisimpänä on tullut Life of a Showgirl. Eli lyhennetysti TLOAS. Mä en tykkää siitä lyhenteestä, se on musta vähän kankea. Se on vähän kankea, mutta sitten mun mielestä se on niin kuin vielä kankeampi se, kun jotkut yrittää sitä, että se olisi niin kuin G vielä siellä perässä. Glasg. Kyllä. Kring, ei kiitti. Et Loasia mä käytän, en nyt ehkä täällä niin paljon puhuessa, mutta enemmän niin kuin tekstissä, koska olin laiska kirjoittamaan sitä nimeä sinne auki. Joo, sit se on, no me puhutaan tästä nyt kuitenkin vähän, niin mun mielestä niin kuin tosi iso osa Taylorin näistä faniyhteisöstä, joka Swiftie ei tarkoita Taylor-fania, mä haluan nyt painottaa, että ne on eri asia. Ja mä kerron kohta, että miksi. Mutta iso osa siitä faniyhteisöstä on tosi niin kuin epäauttavaisia, koska mitenkä niin sun lempikappale on ATV, TMV, BPQ 7-6, ja sit sun pitäisi niinku jotenkin osata ymmärtää tästä, että niin, tää on se sen all too well jostain tästä kaikesta. Niin en tykkää tästä niin kun ihan hirveästi, että meidän yhteisömme ei ole ihan niin helpful kuin voisi olla uusien kultistien rekryämisessä. Voitko kuvitella, että mulla oli hetki sitten käsissäni mittanauha, joiden uhkannut se. Mutta minulla on mittanauha. Siis minulla on täällä mittanauha, koska joudun nostamaan kädentaidolta uuden mittanauhan. Koska tämä rakas DMCn tämmöinen vaaleanpunainen lammasmittanauha, niin tämä oli siis mulla yli 2 kuukautta hukassa. Ost-est. Niin jouduin nostamaan sitten uuden, missä on vielä magneetti, sillä ajatuksella, että se ei sitten ainakaan varmaan huku. Mm-hmm. Mutta se on nyt uponnut jonnekin tänne sohvan syövereihin, kun minä en laittanut sitä heti takaisin minun neulepussukkaan tai tarvikepussukkaan. Oh no. Not great. Mutta silleen pitäisikö meidän yrittää sanoa vaikka jokaiselta levyltä 1 tai 2 biisiä? No joo, Sure. Lähdetään vaikka debyytistä. Lähdetään debyytistä niin kuin ylöspäin. Mä laitan tähän ylös, kirjoitan ne tähän ja te voitte ottaa kuvankaappauksia tai mitä vaan, ihan sama. Ja kuunnelkaa se, mä voin myös laittaa sellaiset soittolistat ja mä laitan sen tonne descriptioniin teille kuunneltavaksi. Mut debyytiltä ehdottomasti Picture to Burn homophobic version. If you know, you know. If you know, you know. Mä sanoisin, että Place in this World tai sitten toi Teardrops on my guitar. Mutta sitten taas toisaalta mun mielestä niin kun, toki tää on ehkä hardcore Swiftin juttu enemmän, mutta se, että mä sanoisin, että myös niin kuin Tim McGraw, mikä on niin kuin selkeästi se Taylorin ihan ensimmäinen debyyttikappalekin, niin sekin on kyllä kuuntelemisen arvoinen. Kyllä. Joo. Sitten Fearlessissa I Think Love Story on mun oma henkilökohtainen suosikki. Ei You Belong With Me
You Belong With Me on ehkä vielä vähän parempi. Mä sanoisin kanssa You Belong With Me ihan sen takia, että se on ollut myös semmoinen kappale, mikä on niinku tavallaan mut imaissut sinne Taylorin maailmaan aikoinaan. No kun sama meillä siis, tää selvisi mun mielestä silloin, kun me oltiin siellä Erastorilla, että meillä on siis molemmat, tosin mä oon siis kuunnellut sitä homoversiota siitä, jossain Urjalan metsän kupeessa ollut silleen I relate, I'm gay, but I'm in a forest. Why can't you see? Ja niin poispäin. Speak Nowta. Vieressä sitä täytyy sanoa kyllä myös tuosta Taylor's versionilta, niin Mr. Perfectly Fine. No kun mä olin just, se oli mulla hyvä kans toinen vaihtoehto, mutta Taylor's versionit ovat siis niin kun hän uudelleen julkaisi musiikkinsa, koska joku röökälle meni ja varasti ne. Hänen ne masterit, miten se menikään. Kyllä, voimme mennä tähän jossain toisessa jaksossa syvemmin. Mutta että siellä on albumeilla on eri määrä biisejä, jos mitä siellä on jossain Spotifysta tai muussa, mutta kaikkea voi nyt kuunnella, se on ihan laillista. Emme tule tuomitsemaan ja kivittämään ja aiheuttamaan painajaisia, jos kuuntelet vääriä versioita. No siis lupailen vaan omasta puolestasi. Speak Nowta mä sanoisin sieltä Taylor's versionista sen I Can See Youn. Se on tosi hyvä ja mä aina jytäilen sitä himas. Mä sanoisin sen kanssa tosi hyvänä. No sit täytyy kyllä ehdottomasti antaa lisämaininta myös tolle Hayley Williamsin kanssa yhdessä tehdylle Castle Scramblingille. Olin kyllä pettynyt, että se ei tullut settilistaan Erastorilla sitten, mutta ei voi minkään. Mutta sitten mä sanoisin Back to December. Se on oikein. Se on oikein hyvä. Kyllä. Ja sitten, mikäköhän mulla oli kolmantena mielessä. No Speak Now itsessään se tavallaan niin kuin storyline on siinä. Mutta siis niin, Dear John. Legendaarinen Dear John. Yes. Sitten Rediltä mä ehkä ite niinku, no jos et sä nyt jostain syystä vielä kuullut, niin All Too Wellin 10 minuutin versio totta kai. Mutta sen lisäksi eikö Forever Winter ole Redillä? On. Ja se on niin surullinen, että jos sä haluat vähän itkeä lisää, niin itkekää sen kanssa. Ja siis Redillä on yllättävän paljon tämmöisiä niin kuin yllätyssurullisia kappaleita, koska sieltähän löytyy mun mielestä myös Rodan. Paha mieli. Kyllä. Mutta mä sanoisin itse Rediltä, että mä tykkään, tai niinku tulee ehkä eniten kuunneltua State of Gracea ja Holy Groundia. Siitä albumista pitää kyllä sanoa, että on kaikista huonoimmat singlet. They're atrociously awful. En tykkää varmaan yhdestä. Kyllä. Mä ymmärrän, että siinä on haettu semmoista iloista piirteitä purkkapoppia niin kuin singleä, mutta sitten taas silleen, kun koko albumi on silleen niin kuin hei, ystäväni kuoli. Hei, tämä lapsi kuoli. Niin. Hei, voisitko, tämä on viimeinen kerta, kun annan sinulle mahdollisuuden. Hei, tässä 10 minuutin, no okei, 10 minuutin versio tuli vasta niin kuin, sitten Taylor's versionissa, mutta niin kuin, että hei, tässä olisi 10 minuutin mahdollisuus sinulle saada elämäsi. Elämäsi traumat sekä nautintoa, koska se on myöskin kaunis kappale. Kyllä. Niin. Joo, niin se on vähän ehkä epäsopivaa silleen niin kuin sen muuhun albumiin suhteutettuna, mitä ne singlet on. Nämä on siis tällä albumilla on ne kaikki, jos te mietitte jotain ärsyttävää Taylor Swift-musiikkia, niin I get up too late. Eikö Shake It Off on? Shake It Off on 1989. Niin on, my bad. Anyway, mutta siellä on... Mutta siellä on I Knew You Were Troubled ja 22 ja We Are Never Ever Getting Back Together ja... Nää kaikki tämmöiset. 1989 on mun varmaan ehkä toisiksi tai kolmanneksi niin kuin oma lempparialbumi. Sieltä suosittelen kovasti New Romantics ja I Love New Romantics. Mä sanoisin sieltä Wonderland Se on tosi ja hyvä. Clean. Cleanin on tehnyt hänen kanssaan Imogen Heap, eikö ole? Muistaakseni joo. Joo, se on tosi hieno kappale ja mä rakastan Imogen Heapia. Sitten, tuleeko sitten jo Reputation? Sitten tulee Reputation, joka on minun oma lempialbumini. Kyllä. Ja Reputation ei ole nimestä huolimattaan pelkkä kostoalbumi, ja vaikka voisi hänen historiallaan sitä perätä, vaan minä sanoisin, että The Life of a Showgirlin ohella se on ainoa todellinen rakkausalbumi. Hot take of a century. Don't let Swifties find this podcast. Mä sanon sieltä, siellä on siis tosi monta tosi hyvää biisiä, se on loistava albumi.
Dancing with Our Hands Tied. Kyllä, siis kiitos. Siinä on tajuttoman himmeä droppi siinä keskellä kaikkea. Ja siis mä en tiennyt, että Taylor Swift voi tehdä näin niin kuin silleen menevää musiikkia oikeasti. Siis semmonen pyllyn pyörittäjä, että heijaa, kyllä pyörii. Siis mä voisin sanoa, että Dancing with the Hands Tied oli, no tänä vuonna ei tainnut olla mun kaikkein kuunnelluin Taylor Swiftin kappale, mutta siis monena vuonna on ollut mun kaikkein kuunnelluin ja se on yksi ihan mun ehdottomia suosikkeja. Kyllä. Sitten sen jälkeen tulee Lavender. No mä sanon Miss Americana and the Heartbreak Prince, koska tosi moni vaan nukkuu sen biisin ohi. Musta se on aivan ihana ja mä samaistun ja tykkään kovasti. Hieno vertauskuva myöskin Yhdysvaltain politiikkaan sillä biisillä. I like it a lot. Kyllä. Ja Miss Americanan aikaanhan on tehty dokumentti ja sitten albumin ulkopuolella on paljon kappaleita ja muutama liikattukin kappale, mitä ei ole julkaistu. We Need, mutta ei ole vielä saatu sitä pihalle, vaikka All of the Girls You Loved Before saatiinkin pihalle. Mutta mä sanoisin, että siis todellisuudessahan Lover on tosi, tai niinku, se on nimenä rakkausalbumi ja monet mieltää sen nimenomaan rakkausalbumina, mutta sehän on todellisuudessa täynnä tosi paljon semmoista niinku ahdistuneisuutta ja pelkoa. Siellä on kyllä paljon mun lempikappaleita. Mä sanoisin Afterglow, Daylight, The Archer. Ois pitänyt sanoa kyllä itse Dale. Miss Americana, you have been decrowned just like Miss Suomi. Ja mä vaihdan tähän tilalle nyt Daylightin, koska se on kyllä varmaan mun semmonen When I'm Gonna Get Married -biisi. I love that song. Siinä on paljon hyviä, mutta se on kyllä tosi silleen niinku, että jopa itsetuhoinen albumi. Tai musta se kuulostaa silleen tosi jotenkin ahdistava aika usein. Death by a Thousand Cuts nyt on ehkä paras esimerkki, että mitäs helvettiä täällä tapahtuu. Kyllä, tässä on, niin näkyy ehkä se mun perustelu vielä vahvemmin siihen, että tosissaan Reputation on yksi ainoita todellisia rakkausalbumeita niin kuin sisällöllisesti. Koska siinä Reputationin kappaleissahan se rakkaus on vielä semmoista niin kuin, kun joo, paljon sanotaan, että Taylor kirjoittaa eksistä ja Taylor kirjoittaa erobiisejä, mutta mä sanoisin, että tosi moni hänen kappaleistaan kyllä kertoo myös sydänsuruista, mutta sitten silleen niin kuin moni näistä rakkauskappaleistakin on ollut semmoista vähän niin kuin ahdistunutta sisällöllisesti. Niin on. Joo. Liikkuen eteenpäin, tähän väliinhän siis tapahtuu niin kuin paras asia, mikä Taylorille voisi koskaan tapahtua, eli korona. Kontekstina siis se, että mun henkko hot take on se, että Loverfest olisi näyttänyt aivan hirveältä, niin se hänen kiertueensa peruutettiin, ja siksi emme saaneet ensimmäistä Pohjoismaiden keikkaa, eikös niin? Onhan käynyt aikaisemminkin Speak Now-tuurilla, kun hän on käynyt Oslossa. Okei, no joka tapauksessa Ruotsissa ei ole käynyt aikaisemmin ja kaikkea muuta, niin se meni siinä, ja sitten tuli korona, ei voinut oikein keikkailla, ei voinut tehdä sillä tavalla musiikkia kuin normaalisti, niin sitten hän vaan silleen kasuaalisti tuhosi kaikkien Taylor Swift-fanien luottamuksen pysyvästi ja tiputti sellaisen pienen folkloren sieltä eetteriin. Yhden illan varoitusajalla. Joo, että hei, multa tulee uusi levy, lololol. Ja sehän on siis semmoista folkki pop sekoilua, mikä on siis se sekoilu siis hyvällä tavalla, siis aivan loistavaa humppaa, kyllä, kelpaa, maistuu. Kyllä. Mutta siinä albumissa, varsinkin Folkloressa, mä näkisin, että siinä näkyy tosi paljon myöskin se, että koska se on kirjoitettu tavallaan niin kuin muutaman ensimmäisen koronakuukauden aikana, kun on ollut tosi paljon epävarmuutta tulevaisuudesta, niin no vaikka Epiphany on tosi hyvä esimerkki siitä. Niin mun suositus siltä albumilta on The Last Great American Dynasty. Kyllä. Se on tosi tarttuva. Mutta hän ei siis itse muista ikinä, mitä siellä laulussa sanotaan. Koska mä tein Erastorille, koska siellä lauletaan He died her dog Key Lime Green. Ja mä tein Key Lime Green Erastorille tämmöisen friendship bracetin. Ja Johanneshan ei itse asiassa, hän oli, että mistä tämä on tämä referenssi, minä en ymmärrä. Mun puolustukseksi sillä naisella on pari biisiä.
mun referenssikirja ei ollut vielä siinä kohtaa ihan kauhean kattava. Mutta joo, mä oon myöskin tosi huono seuraan kyllä lyrikoita. Mutta se on loistava biisi. Kyllä. Mä nyt toisaalta on vähän tämmönen niinku murhamieli näiden kappaleiden suhteen, mutta mä sanoisin, että Exile, niin, The Lakes, Seven. Jos oikein haluaa olla pahalla mielellä. Joo. Sitten Evermorelta, apua, mikä se on se biisi, missä ne heittelee sitä palloa? Willow. Willow on aivan ihana, mä rakastan Willowia. Siis tätä mä tarkoitan, mä en muista ikinä. Ciao! Ciao! Mitä sä suosittelet Evermorelta? No mä sanoisin, että Champagne Problems ihan sillä, että koska se oli aivan ihana kuulla livenä. Tolerated, joka virallisesti perustuu tohon, mikä tää hahmo onkaan, Daphne du Maurierin Rebekkaan. Mutta erinäiset ihmiset ovat eri mieltä, mihin se perustuu. Ja sit vielä mainitsisin sieltä sen, onko se Marjorie, Joo. joka on sieltä. Se on aivan ihana ja kertoo hänen isoäidistänsä. Kyllä. Se on aivan ihana. No sitten mennään Midnightsiin, josta myöskin Willa Mayhemin nimi osittain inspiroituu. Oliko tämä Puikko Mayhem vai Willa Mayhem? Se on ehkä... Se on se, mikä mä laitan tähän. Koska mä olen neuvoteltu sen jälkeen. Mutta mä itse sanoisin Midnightsilta oman henkilökohtaisen suosikkini, tietenkin Jojokin, eli You're on Your Own Kid. Tätä mä tarkoitan, että nämä siis nimet ei ole ikinä niitä nimiä oikeasti, vaan ne on aina jotain lyhenne tiivistelmiä. Mutta sen lisäksi jos on oikein paha mieli, tässä on vähän silleen sisältövaroitus, niin jos on oikein paha mieli, niin voin aivan todella suositella kuuntelemaan Would Have, Could Have, Should Have kappaletta, jos sille oikein niin kuin haluu oikein itkeä sinä iltana, ei kannata laittaa meikkejä, niin kuin hyvä ystäväni Nene Parini sanoisi. Kyllä. Midnights on sitten taas kans mun yksi lempialbumeja. No Would Have, Could Have, Should Have, se mainittiin, se on tosi hyvä. Mä tykkään Lavender Hazeista oikeasti aika paljon. Se on aivan, se on mun mielestä ehkä niinku paras tavallaan niinku albumin avauskappale. Mä olin sanonut ihan samaa, että kyllä. Se oikein avaa ja tykittelee sen albumin alun siihen. Tykkään kyllä kovasti. Onpas täällä pitkä langan juoksu hupsissa keikkaa. Toisaalta voisin sanoa myöskin esim. Labyrinth. Ja sitten oma suosikkini etenkin Eras Tourin kautta, niin Midnight Rain. Se on myös tosi hyvä. No sit meillä oli siinä välissä, julkaistiin paljon Taylor's-versioneita ja oli vähän sillä tavalla mutkikasta menoa ja sitten tuli Tortured Poets Department, missä on paljon hyviä kappaleita. Siinä on myös ylipäätään paljon kappaleita. Mutta jos mun pitäisi silleen omia suosikkeja, vinkkauksia, niin ainakin Clara Bow on aivan loistava kappale siltä albumilta. Kyllä. Ja sit mä sanoisin ehkä toi Who's Afraid of a Little Old Me. Tähän liittyy se, että mun poikaystävä on sanonut, että kun kaikki on aina silleen, että tää on ihan relatable biisi, niin se on sanonut, että okei, että sä oot tämän maailman ainoa ihminen, joka saa oikeasti samaistua tähän kappaleeseen. Ja mä oon silleen, thank you. Tunsin oloni validoiduksi. Okay. No, mä nyt on hyvin täällä Taylorin surkealla linjalla, että mä sanoisin The Prophecy. Joo, se on tosi hyvä kans. Albatross on hyvä. Chloe or Sam or Sophia or Marcus, eli tuttujen kesken Chloe et al. No sitten So Long London. Se on kyllä myös aivan loistava.
Black Dog. No niin. Siinä on jo mun soittolista tulee tähän räpelemään. Haluat tehdä itselleni lisää työtä. Niin kuin se on muuten keristeitä. Mä sit sanoisin tältä uusimmalta levyltä The Life of a Showgirliltä. Siis Ophelia on soitettu tosi paljon ja The Fate of Ophelia mä tykkäsin biisistä tosi paljon. Kyllä. Se on tosi tarttuva. Tykkään myös Opalaitista, mutta mun henkilökohtainen suosikki näin niin kun palavasti rakastuneena ihmisenä, niin mä sanon, että kaikkien inhoama Wishlist ja Wood on molemmat musta aivan loistavia kappaleita. Mä oon aivan inessä niihin, mutta jos te ette on, niin ehkä te olette vaan onnettomia. That's my hot take of this evening. Mä siis itse kuuntelin tosi paljon edelleenkin The Life of a Showgirlia, niin kuin koko albumia. No mä tykkään kanssa The Fate of Opheliasta. Opalite on ihan mun suosikkia, kans Wishlist. Wood, erittäin hauska. Hanista tykkään, mutta mä en siis tiedä. Mä en tiedä, mikä mun Spotifylla on. Mutta joka ikinen kerta, oli mulla mikä tahansa soittelista päällä, joka ikinen kerta, kun mä oon menossa illalla suihkuun, niin Spotify on sitä mieltä, että mun pitää kuunnella The Eldest Saga. Ehkä sillä on jotain kerrottavaa sulle. Ehkä sillä on jotain kerrottavaa mulle. Joo, tässä on meidän Taylor Swift-suositukset ja nyt kun mäkin alan tässä lähestymään kohti maalia mun neuleessani, en tosin siis niin kuin pysyvää maalia, thank goodness, vaan tätä tämmöistä välietappia, niin mä voidaan alkaa päättelemään tätä, ei tätä työtä, mutta tätä jaksoa tästä. Mitä jäi käteen? Oliko kivaa? Oli hauskaa ja kivaa. Mä toivotan teille myöskin hyvää joulua sinne, jotka siellä kuuntelette tätä lähetystä. Jos ja kun saamme tämän jouluksi ulos. Ja, joo, helppo homma. Kyllä, ja toivon ainakin, että olemme Neule-porukan korona-ajan Zoom-pyynnön toteuttaneet tässä samalla. Kyllä. Tietää. Jos tämä viihdyttää teitä, niin let us know, niin laitetaan tulemaan lisää eetteriin, niin kuin joku siellä sanoikin. Oli nastaa, oli mukavaa. Kiitos kun kuuntelit ja seuraava kerralla tässä podcastissa.